Tuu mun mukaan tutustumaan tähän tyylikkääseen kotiin. Tämä 3 makuuhuoneen koti tarjoaa erinomaiset puitteet sujuvaan ja viihtyisään arkeen. Huolella suunniteltu pohjaratkaisu, avarat ja valoisat tilat sekä moderni ilme tekevät tästä kodista täydellisen valinnan perheelle, joka arvostaa toimivuutta ja ajanmukaista asumista. Kaikki tilat sijaitsevat kätevästi yhdessä tasossa, arki on helppoa ja esteetöntä. Tämä koti yhdistää modernin ilmeen, toimivan arjen ja huolettomasti päivitetyn tekniikan. 2020-luvun taitteessa koti on kokenut kattavan uudistuksen, keittiö on uusittu kokonaan, lattia- ja seinäpintoja päivitetty, talo ulkomaalattu ja piha viimeistelty piha-aitoineen. Pohjaratkaisu palvelee monenlaista elämäntilannetta. Reilun kokoiset makuuhuoneet, tilava kylpyhuone saunaosasto, josta on kulku suoraan takapihan terassille, sekä erillinen kodinhoitohuone tuovat arkeen ripauksen luksusta ja käytännöllisyyttä. Toimi nopeasti ja varaa esittelyaika.